No niin, terve vaan kaikille. Koti on vaarallinen paikka, siellä voi sattua kaikkea. Mulla on ollut nyt 2-3 viikkoa tällainen seuralainen. Se on onneksi enemmän enää henkisenä tukena mukana. No niin. Kun mä mietin, että mitäs aihetta me tänään käsiteltäisiin, mä vähän kävin läpi mun saarnaarkistoa ja kalentereita ja sitten mietin vähän tätä aikaakin, missä eletään. Ja huomasin, että tuossa 5,5-6 vuotta sitten ollaan pyöritty tämmöisen aiheen äärellä keskiviikkokokouksessa kuin ihmisten kalastaja. Ja mä ajattelin, että nyt kun täällä meillä maskisuositukset pikkuhiljaa poistuu ja aletaan taas saada elää semmoista toivottavasti normaalimpaa sosiaalista elämää ja kohdata ja tavata ihmisiä ja meidän läheisiä, niin olisi ehkä hyvä palata nyt tämän eristysajan jälkeen, muistutella meitä vähän, mennään tuonne vuosien taakse ja muistutellaan vähän toinen toisiamme siitä, mitä Jeesus Raamatussa meille opettaa ihmisten kohtaamisesta ja evankeliumin eteenpäin viemisestä ja lähimmäisen rakkauttakin vähän varmasti tässäkin aiheessa sivutaan. Kuitenkin ajattelin ihan jakaa muutamia tämmöisiä arkipäivän ohjeita ja ajatuksia ihmisten kohtaamiseen, nyt kun se on taas sallittua. Me voitaisiin yhdessä ensin mennä ihan itseemme jokainen ja miettiä vähän, kun täällä istutaan ja ihan omalta kohdaltamme ja yhdessä myös, että suuntaudutaanko me seurakuntana ulospäin vai sisäänpäin? Suuntaudunko minä ihmisenä enemmän niin kuin itseeni sisäänpäin vai ulospäin läheisille? Ja ihan sitten kollektiivisesti me yhdessä myös. Että on totta kai hienoa, että me istutaan ja ollaan täällä yhdessä, mutta onko tämä kaikki se, mikä seurakunnan tehtävä on? Vai voiko se tehtävä olla vielä tätäkin suurempi? Onko meitä kutsuttu tulemaan yhteen ja myös menemään yhdessä ulos? Raamattukin puhuu siitä, että seurakunta on sen kaupungin parhaaksi annettu, missä se on ja vaikuttaa. Eli tavallaan meidän tehtävä on varmaankin olla myös valona ja suolana ja makuna tälle Lahden kaupungille ja me voidaan yhdessä miettiä, että mitä se tarkoittaa ja mitä me voitaisiin ehkä Lahden eteen ehkä enemmänkin tehdä, että meistä se valo voisi täällä kaupungissa välittyä ja näkyä. Ja myös maanlaajuisesti ihan kaikissa kristillisissä seurakunnissa. Toki sama juttu, tämä ei koske mitenkään vaan just meidän seurakuntaa, vaan ihan uskovia kaikkialla maailmassa. No kun me lähdetään miettimään sitä meidän lähimmäisten kohtaamista, niin mulle ainakin itselle tulee ensimmäisenä semmoinen ajatus, että kun mä olen suomalainen, niin kun on tämä vitsi, että suomalainen kysyy aina ensin, että mitä ne minusta ajattelee. Niin se on monesti hassu kysymys, mutta tässä tilanteessa se on varmaan ihan hyvä kysymys. Eli jos mä mietin itseäni uskovaisena, mitä me mietimme itseämme niin kuin seurakuntana tai uskovaisena, niin meidän on varmaan ihan hyvä kuitenkin tiedostaa ja tajuta, että mitä ne ihmiset meistä ajattelee. Minkälainen kuva me välitetään Jeesuksesta tuonne näiden seinien ulkopuolelle? Mitä ne ihmiset meistä ajattelee? No mä mietin tätä siltä kantilta, että on varmasti tärkeä, jos me puhutaan Jeesuksesta, jos me puhutaan tämmöisinä aikoina semmoisista asioista kuin synti. Että kun me puhutaan niistä ihmisille tuolla ulkona, niin meistä välittyy se Jumalan rakkaus. Koska mä ainakin itse ajattelen, että jos se ihminen, kelle mä puhun tai kehen mä oon yhteydessä, jos meillä ei vaikka ole semmoista suhdetta tai yhteyttä tai luottamusta, eikä musta välity se Jumalan rakkaus ja armo, niin se puhe synnistä voi olla aika kovaa, jos on pelkästään huonoja uutisia, mutta ei ollenkaan hyviä uutisia. Eli molemmat pitää olla.
me voidaan miettiä yhdessä yksilöinä ja yhteisöinä, että kun me kohdataan uskomattomia ihmisiä, niin onhan meillä motiivina se Jumalan rakkauden eteenpäin vieminen, eikä vaan vaikka tarve korjata jonkun ihmisen toimintaa. Meitä varmasti ärsyttää monet asiat tässäkin yhteiskunnassa, mutta jos me yritetään vaan muuttaa niitä, vaan korjata jonkun ihmisen tai yhteisön toimintaa ilman sitä Jumalan rakkautta, ilman sitä yhteyttä tai lämpöä, niin se voi vaikuttaa aika kylmältä. Se voi tuntua sille, että joku puhuu tällaiselta katederilta vähän alaspäin, jos se rakkaus ei välity. Jokainen ihminen tarvitsee Jeesusta. Se me tiedetään, eikö niin? Jos ihminen korjaa jotain toimintaansa ilman Jeesusta, totta kai se voi olla hyvä asia, mutta se ei lopulta ratkaise hänen ongelmiaan. Eli jos me saadaan, vaikka leikkisesti sanottuna vähän raamatulla päähän lyömällä, joku lopettamaan joku tietty juttu, mutta tämä ihminen ei kohtaa Jeesusta, hän on edelleen ihan yhtä pulassa. Me jokainen tarvitaan Jeesusta, hänen ristin työtä ja sitä pelastusta ja parannusta, mikä siinä on. Ja se ratkaisee ihmisten ongelmat. Jokainen meistä, kuka on täällä tänään, niin varmasti on valmis allekirjoittamaan se, että ne minun elämän isoimmat ongelmat, ne on lähtenyt korjautumaan Jeesuksen kautta. Sen ristintyön kautta. Ei sen kautta, että mä nyt itse päätin hirveän kovasti ja vahvasti, että tämän minä muutan ja sitten mä muutin sen ja nyt kaikki on hyvin. Ei me oikein pystytä itse itseemme muuttamaan. Kyllä Jeesus on se, kuka muuttaa. Eli kun me kohdataan ihmisiä, niin varmasti on hyvä, että me toimitaan sillä tavalla, kun Jeesus on meitä opettanut. Ja nyt näiden alkupohdintojen jälkeen mennään sanaan ja luetaan ensin Matteus 4, jakeet 18-22. Eli Matteus 4, 18-22. Kulkiessaan Galileajärven rantaa Jeesus näki kaksi veljestä, Simonin, jota kutsuttiin Pietariksi, ja hänen veljensä Andreaksen. He olivat järvellä kalastamassa heittoverkolla, sillä he olivat kalastajia. Jeesus sanoi heille, seuratkaa minua, niin minä teen teistä ihmisten kalastajia. He jättivät heti verkot ja seurasivat häntä. Kulkiessaan sieltä eteenpäin, Jeesus näki toiset kaksi veljestä, Jaakobin Sepedeuksen pojan ja hänen veljensä Johanneksen. He olivat veneessä isänsä Sepedeuksen kanssa kunnostamassa verkkojaan. Hän kutsui heidätkin, ja niin he jättivät heti veneen ja isänsä ja seurasivat Jeesusta. Niin kuin mä vähän paljastinkin tuossa alussa, että tämän puheen voisi otsikoida ihmisten kalastajaksi. Mitä Jeesuksen sanat, minä teen teistä ihmisten kalastajia, voisi tarkoittaa meille tänä päivänä? Mä luulen, että noin iso statementti, noin iso toteamus Jeesukselta, mikä on Pyhän Hengen innoittamana Raamattuun kirjoitettu, se ei ollut tarkoitettu vaan niille muutamalle miehelle siinä hetkessä, että koska he on kalastajia, niin Jeesus nyt puhuu heille semmoisella kielellä, mitä he ymmärtää. Totta kai niin oli. Hän niin kuin tunti heidät, koska hän oli heidän herransa ja mestarinsa. Hän tunsi jo heidät ja tiesi, miten heille tulee puhua, kun hän kutsuu heitä. Mutta mä uskon, että nämä sanat, minä teen teistä ihmisten kalastajia, kuuluu myös tänä päivänä meille. Että ne ei vaan kuulunut siinä hetkessä näille neljälle kaverille. Miksi just kalastajia? Miksi ihmisten kalastajia? Mitä Jeesus tässä lupaa? No, nämä ihmiset todella oli ammattikalastajia. Eli Jeesus käytti kyllä tätä vertausta niin kuin kohdatakseen heitä. Ja mun mielestä hän ehkä sanoo tässä heille, että tulkaa ja seuratkaa mua, niin mä opetan teitä kohtaamaan ihmisiä, saamaan saalista tuolta maailmasta. Samalla tavalla, kun te saatte saalista niillä kalaverkoilla sieltä veneestä.
Eli Jeesus vertasi sitä heidän maallista ammattia evankeliumin eteenpäin viemiseen, ihmisten opetuslapseuttamiseen, ihmisten kutsumiseen hänen luo, kalastamiseen. No, jos Jeesus käytti tätä kalastajavertausta, niin mekin voitaisiin miettiä sitä, mitä kalastaja tarvitsee, että hän saa kaloja. No, kalastajalla kaiketi pitäisi olla jonkinlaisia välineitä. Esimerkiksi tässä puhuttiin verkosta. Hänellä olisi varmaan hyvä olla myös vähän tietoa ja taitoa siitä, miten se kalastaminen tapahtuu. Eli vaikka ihmisellä olisi maailman paras verkko tässä, mikä tässä vertauksessa on evankeliumi, eli verkossa ei varmasti ole vikaa. Jos mulla on se verkko tässä, se on maailman paras verkko, mutta mä en ole ikinä kalastanut. Sitten mä en oikeastaan edes tiedä, mitä sillä verkolla pitää tehdä, mä pidän sitä kädessä. Kuinka monta kalaa mä saan? 0. Eli me tarvitaan ensin totta kai se verkko, ne välineet, evankeliumi, sanoma Kristuksesta. Mutta Jumala on kaikessa viisaudessaan jättänyt sen evankeliumin levittämisen meidän tehtäväksi. Eli meidän pitää niin kuin jollain tavalla kuitenkin osallistua siihen hommaan. Se verkko ei itsessään niin kuin hyppää sinne veteen, kerää niitä kaloja, hyppää takaisin sinne veneeseen, perkaa niitä kaloja, siivoo sitä verkkoa, tee niistä kaloista ruokaa. Vaan se verkko on auttamassa meitä. Se verkko on täydellinen. Mutta meidän pitää osallistua tähän hommaan. Ja siitä Jeesus halusi meitä muistuttaa. Jos me heitetään ne verkot ihan miten sattuu, ihan miten sotkussa tahansa, ei se kalansaalis tule olemaan taattu. Ja itse asiassa mennään vielä toiseen Raamatun paikkaan, Luukas 5, jakeet 1-11. Eli Luukas 5, 1-11. Ja luetaan sieltä. Eli kun Jeesus seisoi Genesaretin järven rannalla ja kansa tungeksi hänen ympärillään kuullakseen Jumalan sanaa, hän näki rannassa kaksi venettä. Kalastajat olivat nousseet niistä huuhtomaan verkkojaan. Jeesus astui toiseen veneestä, siihen joka oli Simonin, ja pyysi häntä soutamaan vähän matkaa päähän rannasta. Sitten hän opetti kansaa veneessä istuen. Lopetettuaan puheensa Jeesus sanoi Simonille, nouda vene syvään veteen, souda vene syvään veteen ja laskekaa verkkonne apajalle. Simon vastasi, mestari, koko yön me olemme tehneet työtä, emmekä ole saaneet mitään, mutta sinun käskystäsi minä lasken verkot. Näin tehtyään he saivat pyydetyksi niin suuren määrän kalaa, että heidän verkkonsa repeilivät. He viittoilivat toisessa veneessä olevia tovereitaan tulemaan apuun. Nämä tulivatkin, ja he saivat molemmat veneet niin täyteen kalaa, että ne olivat uppoamaisillaan. Tämän nähdessään Simon Pietari heittäytyi Jeesuksen jalkoihin ja sanoi, mene pois minun luotani Herra, sinä minä olen syntinen mies. Hämmästys ja pelko heidän saamansa kalansaaliin tähden oli näet vallannut hänet ja kaikki, jotka olivat hänen kanssaan. Sanoin myös Jaakobin, Johanneksen, Sepedeuksen pojat, jotka olivat Simonin kalastuskumppaneita. Mutta Jeesus sanoi Simonille, älä pelkää, tästä edes sinä saat saaliksesi ihmisiä. He vetivät veneet maihin, jättivät kaiken ja lähtivät seuraamaan Jeesusta. Eli taas tämä sama. Tästä edes sinä saat saaliksesi ihmisiä. No oliko nyt niin, että Jeesus vaan halusi tuossa tilanteessa järjestää niin kuin tämmöisen pienimuotoisen shown, että ei kyllä jätkät ihan heti unoha, miten paljon tuli kalaa. No ei unohtanut, kun se on kirjoitettu tänne Raamattuun ja me vielä tänä päivänä se muistetaan. Kyllä mä uskon, että Jeesus tässäkin halusi näyttää, että minun kanssa ja minun ohjeilla te saatte kalaa. Ja sitä tulee paljon. Sitä tuli niin paljon, että nämä ammattikalastajat säikähti sitä kalan määrää. Ja mitä täällä oli just ennen tapahtunut? Täällä sanottiin, että mestari, me olemme koko yön yrittäneet saada kalaa, emmekä ole saaneet. Nyt jos me yhtään niin kuin
voidaan kuvitella, niin nämä ei ollut mitään ihan tumpeloja kalastajia nämä kaverit, vaan ne varmasti kyllä ties, miten kalaa saadaan. Ne oli koko yön yrittänyt saada sitä kalaa, käyttänyt parhaita mahdollisia välineitä, parhaita mahdollisia taitoja, mitä heillä oli. Mutta sitten kun Jeesus tuli siihen mukaan, ja sanoi, että ottakaa nyt vielä ja heittäkää ne verkot tonne. Ja kun nämä kaverit, ehkä ne vähän epäili, koska se on kirjoitettu tolleen, että no me on kyllä koko yö jo kalastettu ja me tiedetään mitä me tehdään. Mutta tehdään nyt sitten kun sä sanot. He kuitenkin totteli, vaikka ehkä vähän epäilivät. Mutta sitten kun verkkoja alettiin vetää veneeseen, niin epäily loppui ja se muuttui hämmästykseksi. Ja Jeesus sanoi, tästä edes sinä saat saaliksesi ihmisiä. Eli selkeästi tämä ihmisten kalastaminen on joku juttu. Kun Raamattu toistaa sitä, kun Jeesus toistaa sitä, näyttää esimerkkejä. Tähän varmasti sisältyy joku juttu. Onko se meille tänä päivänä voimassa? Tulisiko meidän olla ihmisten kalastajia? Mulla on pappa. Hän on edelleen elossa. Hän on verraton kalamies. Hän on ollut sisävesilaivan kapteeni ja harrastuspuolella kova kalamies. Elänyt suurimman osan elämästä vesillä tai vesien ääressä ja saanut jäätävän paljon kalaa. Ei ole tarvinnut edes kalavalheita kertoa, kun niitä on tullut oikeastikin niin paljon. Hän oli tosi kova kalamies. Hän on kotoisin tuolta Pohjois-Savon suunnalta ja hän on erittäin huumorintajuinen ja kova puhumaan ja mukava mies. Mutta kun kyse oli kalastamisesta, mä muistan jo lapsena, niin se olikin vähän vakavampaa hommaa. Eli kun me lähdettiin veneellä vesille, niin muuten niin tosi huumorintajuisesta ja puheliaasta ja vauhikkaasta menevästä papasta tulikin semmoinen vähän vakavampi ja hiljaisempi ja rauhallisempi ennen kaikkea. Ja pappa opettikin jo pienenä meille lapsille, että kun veneeseen mennään ja lähdetään menemään vesille, niin sen turha härvääminen ja metelöinti ja vatulointi pitää lopettaa. Koska jos me metelöidään siinä veneessä aivan äärettömän paljon ja lähdetään kala-apajille, niin ei siellä ole enää yhtään kalaa jäljellä, kun me päästään sinne paikoille. Ja tämän mä muistan edelleen. Pappa opetti aina, että kun kalastetaan, niin pitää olla järki päässä ja rauhassa ja pitää lopettaa semmoinen turha riehuminen. No papalle se kalan saalis oli myös hyvin tärkeä. Eli kun saatiin kaloja, niihin oltiin tyytyväisiä, oltiin kiitollisia, eikä ylen katsottu sitä saalista. Tuli monennäköisiä kaloja ja niistä kaikista hän oli aina hirveän kiitollinen ja iloinen. Ja oisko nyt niin, että jos me ollaan niitä ihmisten kalastajia, niin meidänkin tulisi käyttäytyä vähän näin, hengellisessä mielessä. Ei aina härvätä niin kauheasti, eikä metelöidä, eikä paasata ja pidetä turhaa meteliä, kalat säikähtää, vaan mennään hiljaa sinne niiden luokse. Annetaan niiden tulla meidän luo, se veneen luo, ja sitten me saadaan hyvä saalis. Eikä myöskään ylen katsota sitä kalasaalista, mikä meille annetaan. Tässä kalan saalissa ei ole yhden yhtä roskakalalajia. Se koko saalis on monen kirjava ja haluttu, ja se kaikki me halutaan nostaa veneeseen. Mutta niitä kaloja on kyllä varmasti monen näköisiä ja monenlaisia. Ja meidän pitääkin pitää huolta siitä, että me jokainen kalamiehiä ollessamme ei ylen katsota minkään näköistä sinttiä. Ei pienintä eikä isointa tai erinäköistä. Ne on kaikki osa sitä saalista, minkä Herra on meille antanut ja antaa. Pidetään siitä hyvää huolta. Ja otetaan kaikki kiitoksella vastaan. Eikö niin?
Mä oon itse ainakin omassa elämässä huomannut, että tämmöinen rauhallinen kalastaminen on varmasti ihan hyvä idea. Ihan tässä ihmisten kalastamismielessä. Mä uskon itse, että ihminen, joka nyt on jo sua lähellä, on se sun paras kalansaalis. Sulla saattaa olla tällä hetkellä yksi semmoinen ihminen sun elämässä, ehkä 3, 5, maksimissaan varmaan 10, kehen sulla on niin läheinen ja luottavainen suhde, että jos sä alat puhua hälle Jeesuksesta, niin hän ei säikähäkään heti. Koska hän ajattelee, että joo, okei, että tämä Jeesus on kyllä ihan vieras juttu mulle ja se oikeastaan vähän hullulta niin kuin kuulostaakin. Mutta koska mä tunnen tämän tyypin, koska mä luotan häneen, mä tunnen hänet ja mä tiedän hänet, niin ei se nyt niin kuin ihan sekaisin voi olla. Kyllä mä oon monessa asiassa luottanut tähän ihmiseen. Silloin se evankeliumin jakaminen on myös tehokkaimmillaan, kun sulla on tähän ihmiseen, jota ehkä nyt jopa mietit, tai niihin muutamaan ihmiseen sun lähellä, luonnollinen hyvä luottamukseen ja ehkä ystävyyteenkin perustuva suhde. Sun ei tarvi välttämättä aina ruveta huitomaan ja huutamaan ja häsäämään ja keräämään, että kerätään valtava kasa kaloja ympärille. Se voi toimia toki joskus, ei sillä. Mutta usein ne kalat vaan säikähtää ja lähtee siitä veneen luonta karkuun. Eli Jeesuksen seuraajina, kun me itse ollaan uskossa, meillä on pyhä henki meidän kanssa, me ollaan ihmisten kalastajia, niin mietitään sitä järkevintä kalastuskeinoa. Raamattukin kehottaa meitä olemaan ihan ovelia evankeliumin eteenpäin viemisessä. Meidän ei missään vaiheessa myöskään tule unohtaa sitä, että vaikka meillä on se suhde esimerkiksi siihen johonkin ihmiseen, ja sä oot lähellä häntä ja hän luottaa suhun ja te luotatte toinen toisiin, ja te olette jakanut moniakin ehkä elämän muitakin tärkeitä asioita keskenänne, niin kyse on lopulta kuitenkin aina Jeesuksesta, eikä susta. Hän kyllä antaa sulle niitä hetkiä, niitä tapoja, viisautta ja rakkautta ennen kaikkea. Jakaa sitä sanomaa, heittää niitä verkkoja. Apostolien teoissa luvussa 1 jakeessa 8 Jeesuksen viimeiset sanat ennen kuin hänet otettiin ylös taivaaseen maan pinnalta oli tällaiset. Mutta te saatte voiman, kun pyhä henki tulee teidän päällenne, ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa aina maan ääriin saakka. Jeesus sanoi nämä sanat viimeiseksi ennen kuin hänet otettiin pilviin. Tässä hän jatkaa mun mielestä tätä teemaa, tätä ihmisten kalastajateemaa. Te saatte voiman. Eli se ei nyt kuitenkaan sit lopulta ole kiinni niistä meidän taidoista. Ne on siinä mukana. Meidän taidot ja kyvythän on Jumalan antamia lahjoja myös. Mutta meidän tulee muistaa, että Jeesus on itse luvannut hänen henkensä kautta olla meidän kanssa, kun me kalastetaan täällä menemään. Ilman tätä voimaa, ilman sitä, että Herra on meidän kanssa, se meidän kalastus on turhaa. Me voidaan jotain omia rikkinäisiä vehkeitä tai välineitä heitellä sinne veteen, mutta eipä niihin mitään tartu. Meillä pitää olla se kirkas, puhdas evankeliumi. Meillä pitää olla itsellä se Jumalan rakkaus, hänen läsnäolo täällä sydämessä. Kun me ollaan Jeesuksen seuraajia ja kun me välitetään meidän läheisille evankeliumia, siinä on voima. Jeesus on luvannut, että siinä on voima. Sen takia jokainen meistä, kuka täällä tänään on, ja sä oot Jeesuksen seuraaja, niin sulla on nämä asiat kunnossa. Sä oot valmis lähtemään kalalle. Kai me käydään välillä kalastamassa jokainen, itse kukakin. Nyt on hyvä hetki muistutella siitä, kun rajoituksetkin on poistunut ja
naapurin Martille tai Riitalle pääsee taas kylään. Työpaikoilla saa kokoontua kahvihuoneisiin, ettei tarvitse olla kaiken maailman pleksejä ja suojia naama täynnä niin, että vaan silmät näkyy sieltä. Kyllä on kiva nähdä sun silmät. Nyt saahan taas nähdä pikkuhiljaa toinen toisemme kasvot ja saahan olla lähellä toinen toisiamme. Rukoile sitä, mieti, ketä on ne 1, 2, 3, 4, 5, muutama. Ketä on ne ihmiset sun lähellä? Kehen sulla on jo niin hyvä suhde, että sä voisit ehkä joskus kertoa hänelle Jeesuksesta luonnollisesti, oman elämän kautta. Tiedätkö, mä itse en olisi selvinnyt, jos Jeesus ei olisi auttanut mua tässä ja tässä, tällä ja tällä tavalla. Me ei voida aina miettiä sitä, että onhan meillä lähetystyöntekijöitä, tai onhan meillä ne evankelistat, ja ne vasta voimalliset evankelistat onkin, ja pastorit ja vanhimmistoveljet. Ja siten ulkoistaa tämä tehtävä muutamalle ihmiselle tässä seurakunnassa. Totta kai se on tärkeää, että meillä on kaiken näköisiä ihmisiä ja vastuuhenkilöitä, mutta tämä tehtävä on annettu sulle. Jeesus näytti opetuslapsille, niin kuin me tiedetään, olisi monia raamatun kohtia, minkä avulla tämä puhe venyisi 2-tuntiseksi, kuinka kun opetuslapset ensin jätti kaiken ja lähti seuraamaan Jeesusta, mitä Jeesus antoi heille takaisin? Jeesus oli heidän kanssa. Jeesus eli heidän kanssa. Jeesus itki heidän kanssa, nauro heidän kanssa, söi heidän kanssa. He kulki ympäri Galilean maakuntia yhdessä. Jeesus näytti opetuslapsille, että näin tämä homma tehdään. Mä elän nyt elämää teidän kanssa, ollaan tässä yhdessä. Samalla kerron teille asioita minusta. Tehkää tämä samalla tavalla toisille. En mä tiedä, miten halukkaita opetuslapset olisi ollut seuraamaan Jeesusta tai viemään evankeliumia eteenpäin, jos Jeesus olisi kerran tai kaksi viikossa ilmestynyt heidän eteen ja huudellut vähän jonkun tolpan päästä tunnin jotain iskulauseita ja sitten taas häipynyt pois. Olisiko nämä miehet ollut valmiita antamaan kaikkensa, jättämään kaiken muun, viemään evankeliumia maailman kansoille? Jos Jeesus ei ensin itse olisi istunut alas nuotio ääreen, heidän viereen, olemaan heidän kanssa, jakamaan elämäänsä, syömään leipää ja kalaa. 3 vuotta Jeesus vietti elämää näiden miesten kanssa. Heillä oli suhde. Sitten kun tapahtui, mitä tapahtui, ja lopulta opetuslapset oli silleen, että hetkinen, nyt me ollaan täällä vähän niin kuin yksin. Jeesus nousi kuolleista, se on hyvä, mutta nyt hänet on otettu taivaaseen. Opetuslapset tajus, meillä onkin pyhä henki. Jeesus onkin meidän kanssa. Hän on meidän kanssa. Hän oli meidän kanssa. Nyt mekin voidaan olla. Ja sanoma lähti leviämään. Jeesuksen mallia seuraten. Jeesus ja 12 opetuslasta, joista yksi oli vielä petturi, sai aikaan sen, että nyt me täällä maailman äärissä puhutaan Jeesuksesta 2000 vuotta myöhemmin. Ja että kristinusko on yhä tänäkin päivänä maailman isoin uskonto. Kaikki lähti siitä suhteesta. Opetuslapsen ja Jeesuksen välillä. Ja voidaan ehkä myös todeta, että Jeesuksen lupaus siitä, että minä teen teistä ihmisten kalastajia, että kalaa tulee, on toteutunut. Ei me muuten täällä Pohjolan perukoilla tiedettäisi Jeesuksesta yhtään mitään. No, viimeisenä asiana vielä ajattelin muistutella meitä niistä erinäköisistä ja erilaisista kaloista. Me aina tosi kovasti puhutaan herätyksestä ja mietitään, että kyllä semmoinen varmasti taas joskus tapahtuu. Mutta ollaanko me valmiita ottamaan se kalansaalis vastaan, jos se tulee?
opetuslapsetkin säikähti, kun kalaa alkoi tulla niin paljon, että kaksi venettä tuli täyteen. Meidän pitää muistuttaa itseemme siitä, että niitä kaloja on tosiaan tosi eri kokoisia, tosi erinäköisiä, tosi erilaisia. Aina kaikki ei ole välttämättä semmoisia, mihin me ollaan totuttu. Se, että me aletaan saamaan sitä kalansaalista, että se jatkuu, että saalis pysyy täällä, ei pelkästään täällä meidän seurakunnassa, vaan ihan valtakunnallisesti ja maailmanlaajuisestikin. Että se saalis vielä tulee ja lisääntyy. Se vaatii myös sitä, että meidän pitää olla valmiina haastamaan itse itseämme. Ehkä meidän pitää välillä muuttaa jotain toimintatapoja. Ehkä joillain kalapaikoilla joku muu juttu toimiikin paremmin. Eihän kukaan meistä lähde sinne kalaankaan 40 vuotta vanhojen välineiden kanssa, mitä ikinä huollettu tai mietitty, että toimiiko tämä enää. Meidän pitää olla valmiita sen kalan saaliin vastaanottamiseen ja siihen kalastamiseen ihan oikeasti. Ja myös sillä tavalla, mikä saattaa joskus haastaa meitä, meidän seurakuntaa ja jokaista meitä yksilönä. Entäs sitten, kun ne tosi erinäköiset kalat hyppääkin veneeseen, niin katsellaanko me niitä silleen ihmiset, näille me ei kyllä osata tehdä yhtään mitään? Vai ollaanko me niistä kiitollisia? Mitä suurempaa rakkautta me voidaan tälle maailmalle ja sen ihmisille näyttää, kuin se, että me jaetaan evankeliumia, kerrotaan Jeesuksesta. Ja sitten kun me saadaan sitä saalista, niin me myös rakastetaan heitä. Rakkauden kaksoiskäsky on tosi tuttu meille, mutta se on hyvä lukea, koska me unohdetaan se myös niin helposti. Matteus 22, jakeet 35-40. Matteus 22, 35-40. Yksi lainoppinut kysyi Jeesukselta pannakseen hänet koetukselle. Opettaja, mikä on lain suurin käsky? Jeesus vastasi hänelle, rakasta Herraa, sinun Jumalaasi, kaikesta sydämestäsi, kaikesta sielustasi ja kaikella ymmärrykselläsi. Tämä on suurin ja ensimmäinen käsky. Toinen, tämän kaltainen on, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näihin kahteen käskyyn sisältyy koko laki ja profeetat. Tiedättekö, että tämä kalan saalis, ne kalat on meidän lähimmäisiä, kun ne tulee. En mä tiedä, mistä ne tulee ja minkä näköisiä ne on ja miten se tapahtuu. Mutta meidän pitää olla valmiina. Aina. Ja paras tapa, kun mennään niihin ihan alun ajatuksiin, on nimenomaan se, että minä ja sinä ja me kaikki muistetaan yhdessä se, että rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Että me ollaan valmiina rakastamaan niitä meidän lähimmäisiä, oli ne kuinka erilaisia tahansa, pukeutui ne kuinka eri tavalla tahansa, tai tykkäsi ne kuinka eri asioista tahansa, että rakasta itseä, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Meistä kun me mennään tuolla ja ollaan niitä Jumalan rakkauskirjeitä, on tosi tärkeää, että meistä välittyy se rakkaus. Se aito välittäminen, koska ihmiset ei voi kiistellä sitä Jumalan rakkautta vastaan, jos se susta välittyy. Mutta jos se ei meistä välity, me näytetään kylmiltä, ylimielisiltä, katedereilta, huutelijoilta. Ja ihmisten on tosi helppo hylätä se. Ei kukaan halua semmoista elämäänsä. Mutta kuka on semmoinen, kuka nostaa käden, sanoo, että mä en halua rakkautta mun elämää. Semmoisia ihmisiä ei ole. En ainakaan usko, että kovin monta. Ja jos meillä on tarjolla se Jumalan rakkaus, niin viedään sitä sillä tavalla eteenpäin, että meistä myös välittyy se rakkaus. Että se ei ole pelkkiä sanoja, vaan se on myös tekoja. Ja että se on ihan oikeaa rakkautta, eikä vaan sanoja rakkaudesta. Jeesus antaa lähetyskäskyn opetuslapsilleen Matteus 28, jakeet 16 ja 20. Ne 11 opetuslasta menivät Galileaan sille vuorelle, minne Jeesus oli käskenyt heidän mennä. Kun he näkivät hänet, he kumartuivat palvomaan häntä, mutta muutamat epäilivät.
Jeesus tuli heidän luokseen ja sanoi heille, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsiani. Kastakaa heidät Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Niin kuin tuossa äsken jo vähän viittasin, niin mehän ollaan siellä maailman äärissä, kun katsotaan sieltä, mistä nämä sanat on meille sanottu. Niin kuin me tiedetään, niin Koreassa ja Kiinassa ja Afrikassa, monissa muissa maissa ja maanosissa, mitkä meidän näkökulmasta on maailman äärissä, on ollut valtavia herätyksiä jo monta vuotta ja vuosikymmeniä. Itse asiassa tämä meidän maanosa Eurooppa näyttää siltä, että me aletaan menettämään se, mikä meillä on ollut. Ne meidän läheiset siellä maailman äärissä ei välttämättä olekaan siellä maailman äärissä, vaan ne voi olla sun kotioven takana, siinä toisen oven takana. Meidän maa ja meidän lähimaat on tällä hetkellä niitä maita, mitkä eniten menettää kristillistä vaikutusta ja kristinuskoa. Se on kasvussa monessa muussa maanosassa ja maailmassa, mutta ei täällä päin. Ollaan me niitä ihmisen kalastajia tämän ajan keskellä, kun tuntuu, että kaikki pimenee. Kun Eurooppa pimenee ja Suomi pimenee. Kun me palataan olemaan niitä maailman ääriä, kun se kristinuskon keskiö on siirtynyt pois täältä, missä se joskus niin vahvasti oli. Meitä jokaista tarvitaan tässä projektissa, eikä unoheta osuuttamme siitä. Yksilöinä, eikä seurakuntina, eikä Jumalan seurakuntana Suomessa, eikä koko maan päälläkään. Jeesus lupasi ja sanoi, että minä teen teistä ihmisten kalastajia. Muistetaan kaikki omalla kohdallamme sitä meidän naapuria tai tuttua tai työkaveria tai läheistä. Ja mennään välillä kalalle. Amen.